mikään vitu kyttä! Ai jaa. Sanoin sitten puhelimeen tilanteessa, missä oli poliisi, että ystävälläni, että vittu täällä on kytät. Ja se toinen niistä poliiseista kuuli tämän ja siis I kid you not. Mä oon joku 15. Vanhempi konstaapeli nappaa mua kraiveleista kiinni, paiskaa mun seinää ja huutaa. Mä en oo mikään vitun kyttä! Ai jaa. Sellainen virkarikos sieltä. Voi mitään helvettiä. Mä en ole mikään vitu kyttä. En mä edes tiennyt, että se on jotenkin niinku loukkaava termi.